Toivottavasti mulla on nyt tarpeeksi tota, muistia mun kännykästä tähän videoon, koska mä en nimittäin oikeesti jaksanut tarkistaa. No mut joo, miksi sitä luki kuvaa kameralla? No koska mun broidi hajotti ton mikin tyyli, tai siis sen kiinnitysjutun siinä, mä en tiedä. Mä eikö nyt lähteä säätää? Mä haluan saada tän videon nyt tehtyä, koska mulla on kerrankin tää vielä siistiä ja kaikki on kunnossa. Mä tosiaan, nyt kun mä sain ne toosat, mä pystyn kuvaamaan nyt pleikkari 2 ja 3 tällä hetkellä. Mä hommasin sellaiset laitteet niihinkin. Niin tota, mä oon joutunut säätää setupiahan täysin uudestaan, koska tänne ei täysin uudestaan. Lisännyt vähän juttuja, koska mä oon tarvinnut pleikkari 2 ja 3 ylipäätänsä tänne huoneeseen ja tälleen. Niinpä me käytiin eilen Ikeassa ja mä hommasin kaikki juttuja, että mä oon saanut tämän setupin hemmetin hienon näköiseksi. Mä oon erittäin tyytyväinen tällä hetkellä. Nyt kun se on vielä siisti, niin nyt kuvataan teille tää versio 2.0 tästä mun setupista. Eli tosiaan, tässä on kaikkea krääsää, tuolla on treenikamoja tuolla ja muuten täällä on jotain. Siis nää ei mun käytös ollenkaan nää kaappeja, että mä tungen tänne jotain tällaisia. Tässäkin on God of War Limited Edition semmonen boksi jutka. Tuona mä oon tungenit tänne väliköön ja missään muuakaan tilaa. Toi ei oo niinku kiinnostavaa. Mut sit kun päästään kääntyy tästä tänne, niin tää on se teille kiinnostava juttu tosiaan. Tää on muuttunut viime kerrasta erittäin paljon siis. Tosiaan toin kaapi me hommattiin Ikeasta, mut mennäänpä siihen kohta. Mulla on edelleen tämmönen kulmapöytä täällä tosiaan, eli siis yksi pöytä, joka ottaa tän koko kulman, tiettekö tälleen. Joka on silleen kätevä, koska mulla on, mä tarvin tilaa ensinnäkin, kuten huomaatte, mulla on 3 näyttöä, jotka on kaikki 27 tuuma, siinä vie ihan hitosti tilaa. Niin mä tarvin tilaa. Tosiaan tässä oikealla puolella mulla on niinku koulujuttuja, et koululäppäri ja... Siis tää on mun läppäri, mut siis se on mulla koulukäytös, tiettekö, et jotain niinku kyniä ja tällaisia tässä näin. Mut tässä mä niinku, jos mulla olisi jotain koulujuttu, niin tähän mä nakkaisin kaikki ja tekisin tässä jotain. Tässä on muuten vieläkin, tää on edelleen mulla ollut tää lordi, tää sydämi, jostain ykkösluokasta asti. Niin tää on vaan niinku niin nostalgia, että mä en voi heittää tätä pois, vaikka mä niinku voisin hommaa joku paremman alustan tähän näin, tiettekö. Niin ei se vaatis paljon, eikä maksais juuri mitään, mut kuitenkin pidän reppuja roskista tossa alla tosiaan. Aina nakkaan ne tohon noin. Koriseita tossa noin. Ja tässä näin, nää on kaikki oikeastaan woodboxeista tullut. Mulla on tosiaan nykyään siis, jos huomaatte, mulla on tässä ledinauha kiertää koko tän kulmapöydän käytännössä. Tää oikeesti se alkaa tosta, mutta tossa on noin boksit silleen tiellä, että kukaan ei huomaa, että se ei jatku tonne taakse oikeesti. Niin tässä on tää kaukosää, että mä voin laittaa ne pois päältä tai päälle. Tää voisin vaihtaa väriä, mutta mä haluan vaihtaa no voin mä nyt nopeasti näyttää teille. Mulla on yleensä, mulla ennen näin vielä punaisenä tälleen. Mutta tota, mä oon todennut, että tää on ehkä miellyttävin väri silleen, varsinkin pimeänä, niin tää ei ota silmi yhtään, tää on tämmönen vaalean sininen. Se valkoinen oli erittäin miellyttävä, kans pimeällä, mutta tota, se ei oo päivällä niin jees. Ja sit toinen on, että näihin, mä en ainakaan löytänyt itellä, niin mä en saanut synkattua näitä valkoiseksi. Näitä, niin mä olin silleen ihan sama, että tällä vaalean sininen, kun se löytyi kyllä. Mut tosiaan. Jos tästä liikkuu vähän eteenpäin, tässä näin mulla on kännykkä kädessä, tässä on pelkästään kuoro, kun mä näytän simuloimaan tätä kännykkää. Tiedättekö, kukaan ei huomaa, että siinä ei ole kännykkää, jos mä näytän silleen, ahaa, ne onkin vaan kuoret oikeesti. Mulla on kännykä, eikö tää kellon laturi tässä näin. Se on tosiaan siis tämä laturi vaan, että se vaan nakataan tohon noin. Ja sitten tämä näin, mä hommasin tämän lampun kanssa Ikeasta. Ne muuten skämmäs mut Ikeas ihan täysin, tässä ei edes ollut sitä lampua, missä täällä ei ollut tätä palloa messissä. Mä kävin ostaa semmosen pallon. Heti tää pallo, mikä tässä on tällä hetkellä kiinni, mä kiristin sen vahingosta yli liian lujaa, se hajoi, se mulle viekään toimivaa lamppua. Et eikä mut skämmättiin sille, että siellä ei se osta lamppua, ja nyt mä hajotin tän lampun, mikä mä kävin sit ostaa. Mut siis en mä tällä lampulla oikeesti tee yhtään mitään. Siis se on vaan, tää lamppu on pelkästään sen takia, että tiettekö se mitä tää standi meinaa tässä plussassa? Tää on langaton laturi kohti, kun mä iskan kännykän tohon, niin se lataa mulla. Niin se homma siis ihan sen takia, se on järkyttävän ihanaa, että voi heittää kännykän tohon ja tän kellon tohon noin. Tos lamput on muuten tosiaan USB-piuha tossa noin, että tää piuha menee tossa noin ja tulee tähän laturiin. Tässä tähän näin, niin mun ei tarvi laittaa johtoa, mistään täältä alta kulkee tälleen. Se muuten, mä en noihin johtoihin kohta. Ehkä mä en nyt jaksa selittää, mulla on kamera tuolla. Niin noin tossa erittäin tyylikkäästi. Mut joo, sitten päästään tähän itse gaming setup kohtaan tässä näin. Eli siis mulla on tosiaan 3 näyttöä tässä näin. Mä en jaksa nyt spekseistä ruveta puhumaan, että ne näkyy jossain. Jos ei näy, niin sitten ei näy. Nää on kaarevia tota. Nämä näytöt, jos ette huomannut vielä, niin nämä on kaarevia, nämä reunimaiset näytöt näistä. Niin nämä tulee todella hyvin tähän setupiin. Siis miksi tarvit 3 näyttöä? Koska 3 näyttöä on oikeasti käytännöllinen mulle. Tavallinen ihminen selvii yhdellä näytöllä, toisesta näytöstä on hyötyä. Mut sivas kun striimaa, niin sivas 3 näyttöä on oikeasti käytännöllinen. Koska yhteen niin striimausohjelma, yhteen chatti ja yhteen peli. Niin käytännössä sen tarvii. Siis mulla on mun facecamin Logitech. 4K Prio Stream Edition on tossa noin ja PlayStation toi kamera on tossa noin ihan vaan noit VR-juttuja varten, jos
niitä käyttää ja tälleen. Mä isken ton ihan sairaan kirkkaan valon päälle, aina kun mä kuvaan tai... Varsinkin siis, jos mä kuvaan jotain niinku unboxasta tai jotain, niin mä isken sen kameran, tiettikö tohon noin silloin se ruuvi, että pystyy spinnaan se siihen. Laitan kameran päälle ja laitan ton valon päälle ja... Koska valo on tärkeä juttu, että jos haluaa saada hyvää kuvanlaatua, niin valo on oikeesti tärkeä juttu, näin niinku pro-tippi. Mulla on tää headsetti pyörii tässä. Mä käytän vieläkin tätä sen takia, että vaikka mulla on, mä käytän välillä pelaamisessa, mulla on täällä näin näkyy, mulla on täällä näin toinen tämmönen headsetti. Mikä on vielä synkattuna nää kaikki valot samalla tavalla kuin näissä kaikissa muissakin mun koneessa ja nää kaikki noin valot vilkkuu tulee samaan aikaan. Niin tää on Asuksen mikä tää on ROG Fusion 500 tai kun tämmönen. Mä en oikein oo käyttänyt siis mä käytän välillä ehkä pelatessa, mut kun toi blokkaa äänen niin pahasti. Niin silloin, jos mä en kuule niinku kunnolla edes omaa puhettani silleen, että tää se blokkaa omakin äänen, niin silloin mä huutaa täysin. Tässä mä huudan muutenkin ja tälleen. Se jotenkin tuntuu tosi häiritsevältä. Niin sen takia mä oon käyttänyt näitä, vieläkin näitä vanhoja Turtle Beach PX21, koska ne ei blokkaa niin pahasti. Niinku normikäytös mä käytän niitä. Jos mä pelaan jotain hardcore juttu, niin silloin mä saatan iskeä noin toiset kuulokkeet. Joo, sit mulla on Asuksen hiirivattoa, näppäimistöä, hiiri ja kaikki vilkkuu tuolla samalla valolla. Tai siis tätä mä en saanut synkattua samoin kuin näitä hiirtä. Kun mulla on hiirassa, siis mulla on koneessa tuolla on ne vilkkuu, no toi valot, tiettikö silleen, se niinku hengittää vähän niinku valo tulee sisään ja ulos tälleen, niin ne on tossa hiirassa ja tossa koneessa ja tossa headsetit on sama. Mulla on itseasiassa näissä näytöskin, tiettikö nää karvat näytöt täällä takankin tekee samaa juttua. Se ei kyllä oo synkattuna tämä näin, mutta nääkin vilkkuu, ne sen valot tolleen takana. Se näkee yöllä, mutta ei sitä muuten näe. Mulla on Nintendo Switchi täällä, näin miksi toi ohjaana huonosti, jos pitää asetella paremmin. Mulla on Nintendo Switchi tuolla alhaalla, tän Black Panther, tän ukkelin kanssa täällä näin, Bubbleheadin kanssa. Et siinä on Nintendo Switchi ja sit siinä on noi molemmat Pro Controller ja noi Joy-Conit tuolla. Siis mulla on tää mikki tässä näin ja siihen liittyvä tämä näin, että mä saan sen kiinnittyä koneeseen, niin tää Focusrite tossa. Juu! Olikohan siinä about kaikki? Siis se minkä takia, niinku tästä näin, niin se minkä takia mä oon siis säätänyt tätä niin järkyttävän pitkään eilen, niin siis näettekö näitä johtoja? Ette näe juuri mitään johtoja, ainoastaan täällä näin. Nämä johdot. Koska nämä johdot on silleen tällä hetkellä, että siinä on pleikkari nelonen, siinä on pleikkari kakkosen johto, siinä on pleikkari kolmosen johto. Kun mitä vaihtaa niitä tohon koneeseen taakse, että mä saan valittua mitä mä kuvaan tällä hetkellä, niin mä en ainoastaan vappaa niitä, niin ne on ainoastaan tolleen. Mut täällä ei muuten nää niinku johtoja oikein missään. Näettekö? Tiettäks kuinka hyvin nää on tehty? Se johtuu siitä, että kaikki hito johdot on tuolla. Tos meni oikeesti varmaan 3 tuntia saada ne pyöriteltyä tonne ja säädetty hirveet jutut. Mut niitä ei huomaa niinku normi tällaista korkeudelta, niin sen takia mä oon erittäin tyytyväinen tähän setupia tälleen. Niin noi. Sitten eiköhän mennä tänne eteenpäin. Eli onko mulla joku asetus päällä, kun tää kuva ainoastaan 10 minuuttia putkeessa bugaa. Tai siis niinku lopettaa sen kuvaamisen. Mä oon silleen, nyt 10 minuutista on video tehty, rauhoittukaa. Niin sitten mennään tähän Ikean kaappiin tässä näin. Eli tosiaan mulla on täällä alhaalla, täällä on niinku tollaan pedaljutska ja tossa on vahvistin ja tälleen. Ne on niinku käytännössä, kun mulla on toi Broidin sähkökitara edelleen tässä. Jos mä haluan vähän kitaraa soitella, niin mä nappaan sen tuolta. Isken nää tän päälle, isken ton johdon tohon kiinni, niin sit alkaa toimia. Sit tähän saa auksin kiinni. Se on tosiaan se auksi roikkuu tällä hetkellä tässä. Mä saan tästä näin, mä pystyn laittamaan, tosta tulee niinku puhelimesta musiikki tässä. Mä voin iskeä sen jopa tälleen, että mä vedän tän johdon, isken sen tohon kiinni. Ja mä saan koneen äänet tulee tuolta, jos mä haluan. Sit seuraavalla hyllyllä mulla on tosiaan pleikkari 3 ja pleikkari 2 tolleen noin. Siellä on myös molempiin yhden ohjaimet. Tää on pleikkari 4 se VR-juttu, että kun silloin jos käyttää PS VR-headsetti, niin se vaatii tällaisen toosan sinne. Ja Nintendo 2DS, siinä oli tilaa sille. Ja tässä ylhäällä sitten pleikkari 4 ja 2 ohjainta siihen. Ja tuolla on sitten PlayStation VR-juttuja, niinku se headset ja noin. Niin, tässäkin oli siis johtojen kanssa, tässä on se suuri juttu mennyt, koska tuolla takana menee hitosti johtoja. Mulla loppui cable tie, sellaiset, tiettäkö noin, milloin solmiin, niinku tossakin esimerkiksi näkyy tuolla valkoinen, millä pystyy solmiin, niin mä joutun laittaa nippusitellä niitä oikeesti kiinni tuolla noin. Tuollakin näkyy nippusite ja tälleen. Mut koska mä haluan, että ne tulee näyttää ilkeältä, koska johdot on ne, mikä pilaa kaiken setupin. Ne pitää saada piiloa. Nyt mä oon saanut ne erittäin hyvin piiloa, että ne on tuolla takana eikä ne häiritse silleen. Ne ei oo ilkeästi pistä silmään tai mitään. Voisin sanoa muuten, että onkin vielä. Tässä näin mulla on itseasiassa Nintendo 3DS muutama peli tuolla noin. Ja tässä on Pleikkari 4 ja tuolla on Switchin pelejä. Ja noinkin on itseasiassa Pleikkari 3, mutta nää on niinku suoraan PlayStation Suomeltiin tuollaisessa kuoriskossa. Ne on sellaisia vähän niinku lehdistä peli-edition juttuja. Mut joo! Niin ne johdot tosiaan menee kaikki tuolta takaa. Ne kulkee täältä. Tää hoitaa mulla tän adapteri, jotka on silleen, että pleikkari 2 johdot menee tähän näin ja sieltä tulee HDMI toisesta päästä.
Tuohon menee pleikkari kolmosen johto. Tässä on splitteri, joka poistaa sen HDCP, joka peittää sen kuvan. Että en pysty kuvaamaan niitä. Ja sekin johto tulee tuolta. Ja switchin johdotkin tulee tuolta ylhäältä. Ja kaikki tulee tänne näin. Näihin. Siellä on ne neljä johtoa. Kaikki neljän konsoleihin. Eikö hetkinen? Joo, neljä johtoa. Mietin, mitä onko siellä yhtäkkiä joku viisi? Mistä yksi johto on tullut lisää? Ei mulla on, pitäisi olla viittä johtoa tai mitä. Siinä on meitsin sänkyä. Siinä on toi mun... Onko toi 45-tuumainen 4K-telkkari, mikä mulla on ollut vuoden tässä näin. Tuollakin muuten siis tosiaan johdot pitäisi olla tälleen hyvin, että esimerkiksi tässä näin, tää on erittäin hyvin hoidettu ne johdot, ne menee tuolta ton tän jutskan taakse. Se tulee jossain tuolta alhaalta näihin pleikkareihin ja tälleen. Niin siinä on tuo telkkari, mulla on vähän koriste siitä. Woodboxa alkaa kerääntyä. Siis näettekö, että on pinossa? Sun mekin kattoo asti noin woodboxa. Ne alkaa siis vähän silleen, että ensi kuussa ei enää tilaa noille. Minkä mä ollaan tuon tupreen kasaan. Mitä mä... Tämä saa niin järkevästi. Kun mä menin hienoja koristeen esineitä, niin mä haluan heittää niitä poiskaan. Onko täällä muuta? Täällä on Mario Kart 8 tai Limited Edition jutska silloin, minkä mä hommasin silloin aikoinaan. Ja Breath of the Wildin toi miekka. Ja sit mulla on pokaaleja täällä reunalla ja... Mitalleja tuolla takaseinällä ja pari hattua ja... Siihen se on. Hei, tuleeks Tinder koti? Sala joo, et ehkä mä oon Tomenkin. Ne tos englalla nyt ei tosiaan oo oikein mitään, no tossa on vähän edejä, mutta sitten tuolla on kaikki teillä fanijutskut, mä oon heittänyt ne kaikki tuohon yhteen kassiin käytännössä. Kaikki säästämisarvoiset, siis silleen, että paperit teillä, en mä kirjekuoria tai mitään niinku karkkeja tonne heitä, mut siis kaikki niinku sellaset kirjeet ja kaikki krääsätavarat, mitä ootte antanut, ne on kaikki kasattuna tonne noin. Mulla on ne kaikki vielä tallessa. Eiköhän siinä ole tänään. Ehkä mä annan teille jotain hienoja tyylikkäitä. Tällaisia videokäännöksiä tänne, että näette, kuinka hemmetin hienosti tää kaikki tulee. Tää on semmonen asia, että tässä mä voin olla ylpeä. Mun setupi näyttää tällä hetkellä erittäin kauniilta. Ja tää toimii tosi käytännöllisesti. Johdotkin on piilotettu. Niin jotkut, jotka kysyvät siis vinkkejä, niin jos haluatte johtoja piilottaa, niin tarvitsee ensinnäkin noita cable tie, eli siis niitä, että pystyt solmiin nää yhteen. Sit näitä on, nää on tosi käteviä nää tällaiset trailis, kun tää maksaa kuin kympi jossain Ikeasta yli, se ei ole paljon mitään. Mä oon erittäin ylpeä, täällä on hyvin johdot piilotettuna ja sitten tää muutenkin, täällä on kaikki ja täällä kaikki toimii käytännössä. Niin tää on erittäin tyylikkään näkönä. Niin ehkä mä menen tänne vielä. Tossa on vielä mun tää tuolikin, maksaa varmaan kuin 400. Tää on hullun kallis. Siis tää kallis tuoli, siis kyllä tää todellakin on vörtti, mut tällaiset niin, mikä tää DX Racerin kingi, niin tää on hyvä tuoli, mut herranjumala sellaiset maksaa paljon. Niinku oikeesti hyvät tuolit. Niin joo. Tonka mulla enää mitään. Siinä on tää meitsin nykyinen setuppi ja tällä mä tuun aika pitkään varmaan selviin. Mä en tiedä tarviks mä tarvii oikein enää mitään. Mulla about on kaikkea, pystyn kuvaan kaikkea. Ja kaikki niinku toimii ja mulla on tekniikka niin kohillaan tälleen. Et kiitos kaikille firmoille, jotka on varsinkin no, lähinnä Asukselle, joka on antanut mulle ilmaiseksi. Ja Playstation Suomellekin, jotka on antanut mulle ilmaiseksi kaikkea näitä juttuja, niin kaikki ei tarvinnut maksaa itse. Koska tässä on nimittäin aika hiton kallista tavaraa kans silleen niinku. Tai nyt oikeesti, no on. Let's be honest, kyllä on. Mut joo, aikaa mulla on muuta. Hei, tykätkö jos tykkäsitte. Jos tää on hieno setup, niin painakaa ihmeessä likeä. Mä nimittäin näin koko eilispäivä, mä jostain 12 varmaan aloin kasaamaan tätä näin. Ja sit lopulta, kun mä olin saanut kaikki johdot ja kaikki toimia tälleen, niin kello oli joku 9 illalla. Mä niinku legit koko päivän heräämisestä menkeen nukkuvaanmenoon asti, niin mä en oo tehnyt mitään muuta kuin säätänyt. Mä oon kasannut noin, laittanut kaikki paikalle ja johdot saanut silleen hyvin, että ne toimii ja... Hirvee duuni oli, mut joo. Laittakaa ihmeessä kommentteja, että mitä te tykkäätte tästä näin. Tää on, mä oon erittäin ylpeä mun setupista tällä hetkellä. Tää on semmonen, millä mä voin leijoa. Tää on erittäin kaunis tällä hetkellä. Mut joo, hei. Eikä mulla enää muuta. Mun postas vaan, että moikka moi!